Noin, kello on 5 ja nyt on käyty suihkussa. Nyt lähdetään kentälle. Täällä sitä ollaan Helsinki-Vantaalla. Tukka vähän märkänä vielä aamun suihkusta ja ei hommat sujunut ehkä ihan niin kuin piti. Mulla oli loppujen lopuksi ylipainoa mun isossa matkalaukussa niin 11,5 kiloa. Ja siitähän tuli sitten mojava sakko. Ja se maksettiin, mutta ainakin saan tavarat mukaan. Nyt on tunti aikaa siihen, että kello on 7:10 ja sitten on boarding. Sitten lähdetään kohti Osloa. Mä ajattelin, ettei nyt jostain aamupalaa. Ja sitten lepäillä. Ja eiköhän lähdetä kohti Osloa. Täällä sitä ollaan. Lento meni tosi hyvin. Oli aivan ihana sää lentää. Ja mä nukuinkin jonkun aikaa. Ja en voi muuta kuin hymyillä. Täällä on niin hyvä olla. Ja oikeesti mihassu. Tää on mun uusi kotimaa. Tää on kotikenttä. Tai ei nyt tää Tromssan kenttä on kotikenttä, mutta melkein meidän pääkaupunki. Nyt otellaan sitten kaikki tavarat, mitkä tulee. Pitää ottaa tuommoinen matkalaukkukärry, koska ne ei mahu. Tämä saa mitenkään niitä yksin kannettua ja vietyä. Niin, Helsinki 1. Joo, nyt otellaan matkatavaroita ja sitten lähdetään kohti Oslon keskustaan. Noin! Nyt sitä ollaan selvitetty ulos lentokentältä. Sain tavarani. Oli vähän hankaluuksia löytää niitä, koska mulla on yksi ylipainoinen kassi ja yksi erikoismatkatavara. Niin ne menee eri hihnoille. Ja sitten ne ei ollutkaan siellä eri hihnoilla, vaan ne oli samalla hihnolla ja vähän ravattiin. Mutta ei se haittaa. Ja nyt odotetaan vain ystävää, joka tulee hakemaan minut kentältä. Ja ai että. Ihana olla täällä ja kuulla norjan kieltä ja olla kotona. Se päivä alkaa olla loppu täällä Oslossakin. Kello on vähän yli 9 ja on ollut kyllä oikeasti ihan huippupäivä. Tässä illalla me käytiin vielä syömässä semmosessa. Minkäköhän maalasta se oli? En tiedä. Mutta se oli kyllä tosi hyvää ruokaa. Ja se oli semmoista jotain vegaanista. Se oli jotain ihmemössöä. Ja sitten naanleipää ja riisiä. Ja sitten tultiin vielä tänne kämpille ja pelattiin äsken porukalla ja mitäköhän muuta tänään on tapahtunut. Eipä vissiin mitään. Tulin vaan sieltä keskustasta niin junalla tänne ja nyt mennään nukkumaan ja levätään oikein kunnolla. Hyvää yötä. Meikäläinen tuli Tromssaan nyt eilen. Ja tänään on maanantai, täällä kello on 19:33. Ja on ollut oikeasti aikamoista, vähän sellaista epävakaista vuoristorataa. Oslossa oli tosi ihanaa, siis aivan tosi ihanaa. Olin paljon kavereiden kanssa ja siis päivisin mä kävelin yksin kaupungilla ja siellä oli niitä hauskoja sähköpotkulautoja. Niin niillä vetelin ympäri kaupunkia ja eilen niin aamulla mut heitettiin kentälle. Sitten mä lensin tänne ja tässä on mun huoneeni. Mulla on kämppä täällä Tromssassa, tällä pääsaarella. Ja
Tää on tämmönen omakotitalo, jonka yläkerrassa asuu meidän isäntäperhe. Tuossa seinän takana asuu mun käppis. Tällaista huonetta mä oon oikeesti aina toivonut ja tää on niin perusnorjalainen huone. Tervetuloa Tromssaan.